Moi! Tänään mä aion tehdä vähän erilaisen videon, sillä mä teen meikkivideon. Mut mä aion puhua samalla, kun mä meikkaan. Ja mä aion tehdä sellaisen nepelaisen meikin, sillä tänään illalla mä oon menossa nepelaisiin juhliin, joten pitää meikata. Joten aloittaa tää video heti. Ihan ensiksi mä laitan mun hiukset kiinni. Se on niin ärsyttävää, kun meikkaa ja hiukset tulee naamalle, joten pitää aina laittaa hiukset kiinni. Hiukset on niin takkuset. Done! Sitten seuraavaksi aloittaa meikkaaminen ja ihan ensimmäiseksi mä otan tällaisen Baby Skinin, joka on siis primeri. Mikäköhän primer suomeksi? Meikin pohjustus aina varmaankin. Ja Baby Skin ei kuulemma saa Suomesta nykyään. Mun kaveri sanoi, että niitä löytyy Stokkasta. Joten jos te haluatte Baby Skinia, niin menkää Stokkaan. Okei, seuraavaksi meikkivoiteen aika. Ja mä käytän... siis laitan tällaista... mikäköhän meikkivoide tää nyt onkaan? Clarins Paris meikkivoide. Mä ostin sen Kiksistä. Ja sen kaa mä tarvii aina meikkisiväteneen. Mulla on tällainen meikkisiväteneen, jonka mä ostin netistä. Eli siis mä eka laitan mun kämmenelle vähän se meikkivoidetta. Vähäsen, joo. Ja sitten mä levitän tuolla mun siveltimellä. Mun naamaa. Ja tää pitää levittää kunnolla, ettei tuu mitään rajoja. Vähän se kaulaakin pikkasen. Noin. Seuraavaksi laitan peitevoidetta. Ja tää on Rimmel Londonin peitevoide. Eli mä laitan tätä mun silmien alle, koska mä en oikein nuku. Mä itse asiassa nukuin tänään tai 10 tuntia ja eilen mä nukuin 12 tuntia. Joten kyllä mä nukun oikeesti. Ehkä liikaakin. Käytän molemmille silmien alle. Okei, seuraavaksi mä laitan puuteriin ja mulla on tällainen Fit Me puuteri, joka on loppumassa. Ja sit mulla on tällainen Sephoran puuteri suti sivellin hompeli. Ja mä en tiedä huomasitteko te, mutta mulla on kädessä tällainen mendi. Mä tein sen ihan itse. Mä ostin Nepalista sellaisia menditubeja. Niin mä tein itselleni tällaisen mendin. Mendi on siis vähän niinku hennätuinti. Alright, sit vois laittaa poskipunaa. Mulla on tällainen Rimmel Londonin Stay Blush. Meikki, ei mitä? Mikä tää on? Poskipunaa. Ja se on tällainen korallin värinen, ei kyllä ole pinkin värinen. Ja mä en koskaan aikaisemmin käyttänyt tätä. Mä ostin tän Lontoosta. Joten katsotaan miten tää toimii. Eli mä laitan vähäsen sitä mun poskiin. Ja levitän sitä sormillani. Sitten jatkan levittämistä. Ja lisää. Tiedättekö se on, välillä on kiva näyttää pelleltä. Noin. Okei, sit mä kyllä voisin pestä mun kädet ja juoda vähän vettä kauhean janoa. Muistakaa juoda paljon vettä kesällä, koska kesällä on niin kuuma, niin pitää juoda vettä ja vesi on tosi terveellistä. Eli mun vesilasi on tuolla. Noin, ei sulavasti. Okei, seuraavaksi mä otan Naked paletin. Mulla on siis tää Naked 1. Sitten mä laitan ihan ensimmäiseksi ton kultaisen sävyn, eli Half Baked mun luomelle. Tohon niinku luomiosaan tosi hyvin osaan selittää. Mä kelasin tähän sellaisen Smokey Eyes lookin, eli siis niinku eka kultasta. Ja sit mä kelasin ottaa vähän tummemman sävyn ja laittaa niinku luomien reunoille. Noin, sitten mä otan toisen sijoitan. Just sen ja otan tän Dark Horse-sävyn. Ja laitan sitä tonne ulkonurkkiin. Ja yritän sillai levittää sitä sillai sulavasti, että kultainen ja toi vähän ruskeampi sävy
sulautuu yhteen, ettei ole mitään sellaista kunnon ääriviivaa. Sitten mä otan kolmannen meikkisijaltimen. Ei se, missäköhän se on? Tuolla, just toi. Ja laitan Virgini, eli tollaista valkoista helmiäissävyä kulmakarvan alapuolelle. Noin, musta tuntuu, että tää on nyt ihan hyvä. Ja vähän se, joo. Koska ei voi olla liikaa huomiväriä. Noin, musta tuntuu, että toi on ihan fine. Sitten seuraavaksi mä laitan kajaaliin. Mulla on siis Maybelline New Yorkin kajaali ja sit tällainen Kiksistä ostettu kajaalisivelli. Elikäs mä kelasin tehdä aika paksut rajaukset tänään, koska me ollaan menossa, minä ja mun perhe ollaan menossa nepalaisiin juhliin ja musta tuntuu, että nepalaisilla on aina tosi paljon meikkiä. Noin. Toisessa silmässä ei kyllä ole vielä sellaista. Noin. Nice. Seuraavaksi mä teen kulmakarva. Ja ihan ensiksi mä harjaan mun kulmat tuolla kulmakynäharjalla tällai. Molemmat kulmat. Välillä mä tökin mun silmiin. Noin. Sen jälkeen mä piirrän vähän sen mun kulmiin. Ihan vähän vaan, koska mulla on valmiiksi tuhat tummat kulmat. Joten ei tarvii värittää niin paljon. Noin, siis välillä on hyvä laittaa otsaankin kulmakynä. Noin. Sitten seuraavaksi mä laitan siis tuota kulmavahaa. Ja näitä ei saa valitettavasti Suomesta. Tää on ostettu Sephorasta. Tää on ihan uusi. Okei. Noin. Nyt toinen kulma. Noin. Nyt mun kulmat on tosi siistit. Okei, mä näytän niin kauan. Okei, seuraavaksi on huulten aika ja ihan ekaksi mä kuorin mun huulet. Eli mulla on tällainen Lushin huulten kuorinta aina ja tää on bubblegumin makuinen. Ja sitä mä siis levitän sormilla mun huuliin. Tää tekee siis huulista pehmeämmät. Ihanat. Ja tän mä kuorin mun huulet joka päivä. Sitten on tullut rutiini. Noin. Tää maksoi ennen 9 euroa Lushissa. Mun nykyään tää maksaa lähes 12 euroa. Tosi kallis. Mä en niin tajuu. Mut tollain purkki kestää noin vuoden päällekin. Mä ainakin ostin ton just vähän aikaa sitten, mut se edellinen kesti jotain 1,5 vuotta, joten jee! Okei, sitten sillä väliin kun mä odotan, että tää vaikuttaa mun huuluun, niin ripsariin. Ja mulla on siis Maybelline New Yorkin The Rocket Volume Express Mascara. Mun piti ostaa toi ripsari veden kestävänä, mut mä ostin vahingossa ihan normina. Okei, seuraavaksi mä nuolen mun huuliin, koska mulla on tää sokerihuulissa. Tän pitää siis vaikuttaa minuutin tai kahden. Sen jälkeen pitää nuolla nää pois. Tai pyyhkii pois. Tämä tuntuu niin hyvältä. Okei, sitten seuraavaksi mä otan Babylipsiä. Ja mä tykkään tästä keltaisesta Babylipsistä tosi paljon. Ja mä tykkään myös vaaleasinisestä Babylipsistä. Onks teillä muuta Babylipsiä? Koska tosi monilla on nykyään Babylipsiä. Sitten seuraavaksi mä laitan huulipunaa. Meni vähän hampaisiin. Valitettavasti Revlonia ei saa Suomesta. Aina kun mä oon jossain lentokentällä, mä aina katson, myydäänkö siellä Revlonia. Yleensä kaikkea paitsi Suomessa myydään Revlonin meikkejä, joten mä aina ostan Revlonin tuotteita sitten lentokentältä. Mun meikki on valmis. Nice, yeah. Tästä tuli kyllä niin kaunis meikki. Ihan niinku Miranda siis. Noin. Seuraavaksi mä kelasin harjaa mun hiukset, no oikeesti niin takkuset. Ja mä aion tehdä keskijakauksen, sillä mä aion laittaa sellaisen hienon otsakorun. Vai onko se pääkoru? Mä en oikein tiedä kumpi se niistä on. Otsa kautta pääkorun, jonka mä ostin Nepalista. Eli siis, apua, tätä on kyllä niin vaikea laittaa.
Aa. No hei, mut nyt se ei oo keskellä. Tää siirtää vähän oikein. No. Oliko se siinä? Hajuvesi. Noin, tuolla on siis tää Victoria's Secret in Love Spell hajuvesi. Tää on mun lempihajuvesi. Mä suihkaan on sitä vähän sen mun kaulaa ja hiuksia ja vähän käsiinkin. Noin. Mun leuaski on se valu. Musta tuntuu, että mä oon valmis. Mitä mieltä te ootte tästä luukista? Eikö tää tosi kaunis luukki? Tällä on tosi hieno nepalilainen meikki. Musta tuntuu, että tässä oli kaikki tällä kertaa ja me nähdään joskus seuraavalla videolla. Joten bye! Paitsi että mä en tehnyt tätä meikkiä. Mä en tiedä, huomasitteko se missään kohtaa, mut tämän meikin teki. Mä tein sen! Janika teki tosi kauniin meikin. Mä haluun nähdä. Mäkin haluun nähdä sen. Oh, oi. Onks hieno? Nätti. Ai oikein. Kiitos. Olet niin valmis nepalilaisiin juhliin. Mä tiiän. Poskikunaankin on just sopivan verran. Kanavan hampaita! Oh my god. Oi, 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 oi. Jos te tykkäsitte tästä videosta, niin muistakaa luovuttaa teidän peukat, sillä mä tykkään peukuista. Joo, mä oon vähän creepy ihminen, mä näytänkin vähän creepy. Mutta siis, me tehtiin myös Janikan kanavalle Not My Arms Challenge. Siinä mä meikkaan Janikan. Janika on menossa treffeille, joten teidän täytyy katsoa treffin luukki. Siitä tuli hieno. Siitä tuli hieno. Joo. Ja Janika siis tekee YouTube-videoita. Se aloitti just 3 viikkoa sitten. 3 viikkoa sitten tekee YouTube-videoita. Joten olisi mahtavaa, jos tilaisitte Janikan kanavaan. Joo, tervetuloa. Elikkä nähdään sitten mun kanavalla seuraavassa videossa ja nähdään sitten oikeesti Janikan seuraavan kerran, eli ihan kohta. Okei, okay. Bye! Moikka! Bye.